ole astunut labyrinttiin. Minä tunnen sen läpikotaisin, mutta sinun on kuljettava sen läpi. Minun korvani. Että minä kuulen taas maailman äänet. Minä haluan pitää tämän rauhan, jossa minulla on elukat olkapäillä. Tanssi lattia vuorella. Matkalla kohtaat olentoja, jotka ovat käytettävissäsi. Voit kohdata heidät kuinka haluat, kuinka läheltä haluat, ehkä koskettaa jos haluat. Anna aikaa itsellesi. Ja nauti ajasta itsesi kanssa.